ja takapakkia. Tällä mennään lähes tuonne 36 jardin linjalle. Tänään tuonne pukukoppiin viedä. Tälleen heittopeli, yhtään keskushyökkääjä siellä ei blokkaavan Mäntymään lisäksi ole. James Nimizita kohdalla. Tässä on hyökkäyksen linjalla on niin sanotusti niin siirtyy yhden vasemmalle ja jätetään toi omalla hyökkäysalueella. Winner. Nyt Hirvoselle heittopeli puolestaan sitten tänne paikalla. Ja James Nimizita loukkaa itseään ja siellä tuomaristo ottaa aikalisän. Tuomarin automaattinen ensimmäinen yritys Butchersille. Tosiaan siis huomenna lauantaina 26. päivä kello 16 alkavassa lähetyksessä Seinäjoen Virokit stadionilta kello 6. Nämä digitaaliset tilastot, mitä meillä on käytettävissä, on vuodesta 2003 alkaen. Jälleen siellä kello mennään 2 minuutin varoituksella. Otteluaikaa jäljellä hieman vajat 2 minuuttia. 2 minuutin varoitus. Noin jaadi eteenpäin aloituslinjasta.